No niin. Kello soi 6.30 aamulla ja piti käydä vehkeet pakkaileen kyytiin ja justis tuossa sämpylät ja aamukahvit juottiin tuossa Muhoksen nesteellä poikkaan kanssa ja ollaan menossa ajohommi, ei vaan aika kylmä on tuo keli, mutta meillä on vahva luotto siihen, kun sehän on luvannut, että se tippusi siihen 15 asteeseen nyt ennen puolta päivää, niin semmonen olisi tarkoitus, että yritettäisiin käydä askakierti. Sehän on semmonen vähän toista 100 kilsaa lenkki. En tiedä, onko siellä miten kukka kiertänyt ja niin eteenpäin. On siellä varmaan joku jo käynyt jonkun jälenpolkaseen, mutta se, että onko se kuin hyvä se ajokunnossa, niin se on vielä arvotus. Se on vielä arvotus, mutta katsotaan vaan mitä tästä päivästä tulee. Toivottavasti, että pysys ukot ja vehkeet ehjänä koko reissun. Ei näistä koskaan tiedä. Jos on muuten tässä radien kakkosessa, niin tällä extra motalla, niin vielä edetikään vinkka kuin siinä ykkösessä. Niin se. No Timppa! Takkinen saattaa kun... Miten mennä? Palelee! Paleleeko? Ehkä se saatana voi tämmöisellä kelillä paljon. Vittu, mulla on kyllä niin kuuma, että ei uskos, että on niin paljon pakkasta. Joo. Piti pysähtyä jäähyttelylle. Niin, jäähylle piti pysähtyä. No niin, periaatteessa kyllä, joo. Joo. Ei kun 25. Joo. Ei, kyllä se lauhtuu. Lauhtuu se ensi viikonlopuksi jo tosi ilaa. Niin. Ajattelen, jos olisi nyt kotona, niin joutuisi lämmittämään takkaa. Niin. Mutta nyt ei kyllä palene. Jumalauta, miten voi olla mahdollista, että on näin kuuma. Rehmolla hiki, eikö se semmonen ole? Miten tämä pullukamakin tulee? Joo. Paljon on tultu? 1/3. Niin. 1/3 melkein. No ei ihan melkein. Joo. Mutta lunta on aika vähän. Ei ole, mutta ajetaan. Häh? Ei ole lunta, mutta ajetaan. Ei sitä lunta ole, mutta ajetaan silti jo. No. Ei mihin nyt? Kahville niin. Tuolla jossakin on kahvia. Niin vois olla. Vai mennäänkö käymään Ukkohallassa mutka? Ei. Aska. 101 ollaan tultu. Mitä Timppu? Onko mistään kotosi? Onko mistään kotosi? Tai eikö tuo loppuhaali ole ihan hyvä? Se on asennekysymys. Joo, se on aika pitkälti siitä kiinni. Niin kuin tämä pakkanenkin. Niin. Se on ihan täältä. Joo, yllättävän paljon kuitenkin silleen, että ei ole niinku vähän kopissu. On jo vähän ollut vastaantulijoita. Joo, ei oo käsi väsynyt. Ei oo väsynyt. Ei oo. Ei oo tullut kettä? Ei. Joo, ei oo tullut. Mutta ei Jussi. Ihan hyvin. Onko mä ollut tukkana? Parempi. Häh? Et minä tukkana. Mä että mä ollut saatana tietukkana, että älkää palelee, kun johtuu perässä tullut, että vitu turistikkana. Ja ei se saatana. Joo. Kai me lähdetään tänne Puolangalle kahvista. Tässä on auki. On se rilli auki. Jos ei muuta, niin se rilli ainakin. Kärkkäri. Häh? Saakahan kärkkäri? Saa, ihan varmasti. Ihan kärkkäri. Ai hampurilainen rahalla ja ranskalaiset munalla. Saako ananasiin noista reikä? Joo, no niin. Oliko Jussi hyvä? Oli. Mitä nää söi? Aurajuusto-burgeri. Vitu Aura. Entä Timppa? Aurajuusto. Mähän ei syö aurajuusta. En minä pilalla ole vaan ruokkaa. Eikä sieni. Ei. Justiinsa tuossa keskusteltiin, että mitä voi syödä ja mitä ei. Nämä on näitä aurajuustomiehiä nämä. Punaviiniä ja aurajuustoa. Niin. Joo. Mitähän ne ensi viikonloppuna kokkaa meille? Sieni ja aurajuustoa. En tiedä. Voi sinne niinkin käy. Otetaanko vielä kahvit? Mitä? Eikö lämpiä? Lämpi. Kyllä se lauhtuu. Lauhtuu joo. Paljon näyttää, paljon pakkasta nyt? 25.
25. Ai se loppuu asteikko tässä mallissa. Tämä oli se Keski-Euroopan malli loppu asteikko. Onko hyvä vikavaloja köyhiä? Voi se olla vika. Kun menee 38, niin Volkkerissa aina kaikki niin. Niillä on lämpömittarit sisällä. Niin, meillä on sisällä, niillä on ulkona. Joo. Oliko hyvä reissu? Joo. Paljon se oli? 100 jotakin? 107 kilsaa. Niin, se oli hyvä se yksi pätkä siellä, mutta no, muutama pätkä oli vähän paskaa, mutta eipä sille voi mitään. Night Lure Series viimeinen on hyvä. Joo. Ja päivän aktiivisuus on 243%. No onko se nyt sitten että se on niinku se kellon mukaan, niin saa nukkua torstai-iltaa? Ei. Eikö? Eikö? Ensi yö saa valamua. Niin, ensi yö saa valamua. Viime yö on nukkunut. Niin viime yönä on, joo, no se on tätäkin niin. Aktiviteetit on suoritettu. On. Ja Timppakin sai eka kilometrit tälle talvelle. Olikohan ne viiksi? Eka te viimeiset. Eikä ole. Ensi viikon loppuna vejetään sitä. Aiko siirryttää sinne ruoanlaittopuolelle? Niin, voihan se sitä saatana homejuusta. Mitä se oli? Homejuusta. Kahdet evät sinne mökille ensi viikolla. Joo. Se saattaa olla sitä pilaantunutta juustua. Voi olla, mehän voidaan ottaa sinne meidän mökille semmoset ihmisten evät ja antaa ne sienikastikkeet. Sienikastikkeet tupla-auralla. Joo. Lähetäpä kotiin, eikö lähde? Joo. Kiitos.